Ja näkyy ympärillä paljon. Ryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan ufokontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä. Teisko elää lähinnä pienruualla, jota löytyy maasta. Lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokon merkiksi ry. Pien eläin kuin vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkäden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäi?
Ei hätä, osta uutta pubisin häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700-525-625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäispek. Alivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkäden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, ilokaasu ojut kangas on avannut uuden klinikan Oulussa.